Hyvää iltaa ja rauhaa. Ehkä teistä tuntuu siltä, että mitähän se tuo vanha mies aina on tuolla areenalla ja nuoret vaan istuu tuolla penkissä, mutta minä nyt sanon teille lohdutuksen sanoja, että taas tulee aika, jolloin minä en tänne tule. Veljet jäävät tänne tuota sitten niin kuin satimaan. Tämän illan aiheeksi on ilmoitettu nainen ja seurakunta. Erittäin mielenkiintoinen aihe. Sellainen aihe, josta on paljon käyty monissa eri yhteyksissä neuvonpitoja ja sovitteluja ja yritetty tuoda sellaisia kompromissiratkaisuja asioihin, että saattaisiin näyttävästi tuollainen tasa-arvosysteemi esille, ja siinähän aina sitten epäonnistutaan. Tänä iltana en puhu miehen suhteesta naiseen tai vaimon suhteesta mieheen ja niin poispäin, vaan ensi kädessä siitä, mitä Raamattu puhuu naisen asemasta seurakuntaa nähden. Ja katselemme sitä myöskin vanhan testamentin puolelta, ja mitä sitten uudessa testamentissa on naisen kohdalle tullut erikoista. Raamattu tuntimme lähtökohdaksi otamme täältä Paavalin toinen kirje Timoteukselle. Sen ensimmäinen luku, jae 5, ja luemme sen Herran nimeä. Kun mieleeni muistuu se vilpitön usko, joka sinulla on, joka ensin oli isoäidilläsi Loioksella ja äidilläsi Eunikella, ja joka, siitä olen varma, on sinullakin. Siinä Paavali tuo Timoteukselle tunnustuksen Timoteuksen äidin ja isoäidin uskosta Jeesukseen Kristukseen. Ja tämänlaatuisia tunnustuksia on hyvin harvoin Raamatun lehdillä. Ja niissä erikoisesti tulee, kun niitä on, niin sisarten osuus huomattavalla tavalla esille. Kun nyt katselemme ensiksikin nainen vanhassa testamentissa, niin me joudumme lähtemään siitä lähtökohdasta, mistä myöskin lähdimme, kun oli kysymys miehen asemasta seurakunnassa samoilta lähtösijoilta. Ja luemme tämän ensimmäisen Mooseksen kirjan toisen luvun jakeet 18, 21 ja 22. Ja Herra Jumala sanoi, ei ole ihmisen hyvä olla yksinänsä. Minä teen hänelle avun, joka on hänelle sopiva. Siitä lähti naisen tie täällä ajassa eteenpäin. Kun ajattelemme sitten sitä tilannetta, jota kutsutaan syntiin lankeemukseksi, sen jälkeinen ja sen seuraus tulee esille ensimmäisen Mooseksen kirjan 3:16, jossa nimenomaan vaimolle sanotaan näin. Ja vaimolle hän sanoi, minä teen suuriksi sinun raskautesi vaivat. Kivulla sinun pitää synnyttämä lapsia, mutta miehesi on sinun halusi oleva, ja hän on sinua vallitseva. Siinä näemme Jumalan asettaman asetelman. Ja voimme näin sanoa, että ei ole ihmisellä oikeutta annettu muuttaa tätä Jumalan asettamaa asetelmaa. Se on pysyvä ja sillä on oma merkityksensä, johonka sitten palaamme myöhemmin. Kun katselemme myöskin vanhan testamentin aikana olevaa naisen ja vaimon roolia, niin hänet erikoisesti sidottiin kotiin. Lastenhoito,
Kotitaloustyöt olivat sellaisia asioita, jotka kuuluivat naisen tehtäviin. Vieläpä Uudessa testamentissa niistä mainitaan Luukas 17 jae 37. Monia muitakin asioita, jotka erikoisesti Vanhan testamentin puolella olivat noin niin kuin erikoisesti aidattu naisen tehtäväksi, oli tuommoinen raskaskin työ, peltojen muokkaaminen, auttaminen sadonkorjuussa, kehrääminen, kutominen ja monia muita siihen viittaavia asioita. Sitten senpä tähden oikein erikoisesti Vanhan testamentin puolella puhutaan hyvästä vaimosta. Sananlaskujen kirjassa, kun katselemme sananlaskut 31, jakeesta 10. 31 jakeesta 10. Kelpo vaimon, kuka löytää, sellaisen arvo on helmiä paljon kalliimpi. Hänen miehensä sydän häneen luottaa. Vaimolla on melkoinen asema hankkia semmoinen sydämen luottamus puolisonsa nähden. Eikä siltä mieheltä riistaa puutu. Hän tekee miehellensä hyvää, ei pahaa, kaikkina elinpäivinänsä. Hän puuhaa villat ja pellavat ja halullisin käsin askartelee. Hän on kauppiaan laivojen kaltainen, leipänsä hän noutaa kaukaa. Kun yö vielä on, hän nousee ja antaa ravinnon perheellensä, piioilleen, heidän osansa. Tässä me huomaamme, jos jatkaisimme, niin tätä vaimon osuutta tuodaan hyvin voimakkaasti esille. Ja siinä näytetään myöskin se tehtävä, johonka sitten vaimo ja nimenomaan voimme sanoa näin, että lankeemuksen seurauksen heijastuma on koko Vanhan testamentin vaimojen ja naisen yllä. Sitten myöskin Vanhassa testamentissa näemme, että vaimo on siellä myöskin tuollaisessa hengellisessä tehtävässä. Otamme sellaisen paikan Raamatusta kuin Tuomarien kirjan 5. luvun 7. jae. Tuomarien kirja 5. luku 7. jae. Israel oli johtava vailla, peräti vailla, kunnes sinä, Debora, nousit, sinä Israelin äiti. Huomaamme, että siinä tilanteessa, missä Israel tuomarien aikana oli ja eli, olen monta kertaa pysähtynyt siihen tilanteeseen. Täällä tuomarien kirjan lopussa sanotaan, että Israel oli mennyt sellaiseen tuollaiseen hengelliseen ja ajalliseen tilaan, että sillä oli oikeustajunta kadonnut. Ja Raamattu sanoi, että kukin teki sitä, mikä omasta mielestään oli hyvää. Ja nyt huomaamme, että Debora oli yksi sellainen nainen Vanhan testamentin aikana, jollekka annettiin profeetan tehtävä. Ja hän suoritti tätä profeetan tehtävää Israelin kansan keskellä. Sitten myöskin toisen kuningasten kirjan 22 ja 14 kertoo näkyvästi erään Hulda-nimisen vaimon elämän asenteista. Hän on siellä temppelissä vaatevaraston hoitaja, voitaisiin sanoa, että näin Uuden testamentin aikana kastepukujen hoitaja. Tällaista kuvaa en halunnut pitemmästi Raamatusta poimia eri Raamatun kohtia. Siellähän on paljon asioita, mutta se olisi muodostunut niin paljon pitkäksi, että en sitä luetteloa halunnut sieltä enempää esille tuoda. Vaan sitten katselemme, mitä Uusi testamentti avasi vaimon ja naisen elämään. Evankeliumi vapauttaa naisen Jumalan tarkoittamaan asemaan. Siis kun Jumala loi naisen, taikka rakensi naisen,
niin hän tarkoitti sen toisenlaiseen asemaan, mihinkä se sitten lankeemuksessa tuli. Ja tätä katselemme siitä näkökulmasta, että Jeesus ottaa opetuslapsikseen tasa-arvoisesti naiset ja miehet. Siinä ei ole minkäänlaista erotusta. Mutta kun katselemme Uutta testamenttia, niin huomaamme, että naisella oli erikoisen tärkeä asema Jeesuksen aikana, esimerkiksi evankeliumin työssä. Matteus 27, jakeet 55 ja 6 kertoo näin, että siellä oli monta naista, jotka olivat Galileasta seuranneet Jeesusta ja palvelleet häntä. Ja naisten asema opetuslasten keskellä oli hyvin huomattava. Luukas 13 ja 16 sanoo, miten Jeesus suhtautui esimerkiksi tällaiseen naiseen, joka oli apua tarvitseva. Ja siitä sanotaankin tässä, tätä naista, joka Abrahamin tytär oli ja jota saatana oli pitänyt sidottuna 18 vuotta, niin hän sanoi, tätäkö ei olisi pitänyt päästää sabatin päivänä. Niin kuin jo edellä mainitsin, että opetuslapseus oli aivan samanarvoista sekä naisille että miehille. Ja Pietarikin tässä sitten kirjoittaa 1 Pietarin 3, 7 jakeen loppuosassa sanomalla, koska he ovat elämän armon perillisiä niin kuin tekin. Ja sitten puhuu miesten rukouselämästä, joka saattaa estyä, jos miehen suhtautuminen vaimoon on huono. Ja oikealla tavalla ajatellen, niin voimme sanoa näin, että 1 Korintolaisten 11 ja 7 se loppuosa, että vaimo on miehen kunnia. Kun avioliitto on oikea ja oikealla sanan merkityksellä siinä sitten elämää rakennetaan. Mutta nyt katselemme sitten seurakuntaa ja naista. Otamme ensimmäiseksi apostolien teot 9 jakeesta 36. Mutta Joppessa oli naisopetuslapsi nimeltä Tabita, mikä kreikaksi käännettynä on Dorkas. Ja nyt tästä opetuslapsesta mainitaan erikoisesti tämä. Hän teki paljon hyviä töitä ja antoi runsaasti almuja. Tabidan tehtävä oli tuommoinen erikoinen palvelutehtävä opetuslasten keskuudessa ja seurakuntaelämässä. Hänellä oli oikein erikoinen armoitus hyvien töiden tekemiseen. Ja tämä Tabita, sielut eivät vielä tänäkään päivänä ole joutuneet sukupuuttoon, vaan seurakuntain keskellä näemme palvelevia sisaria. Täälläkin seurakuntamme keskellä me olemme nähneet, että ne oikein innolla ovat käyneet palvelemaan. Ja näistä palveluista on sitten saaneet nauttia monet ja kokea siunausta. Jumala antaa ja armoittaa seurakunnan keskelle tällaisia yksilöitä, niin kuin Tabita oli ne omalla kohdallaan, että he saavat armoituksen olla palvelijan paikalla palvelustyössä. Kaikki eivät kuitenkaan tällaiseen ole innostuneet. Monta kertaa herää kysymys siitä, että mikähän siinä sitten oikein mahtaa olla. Mutta minä olen sitä tarkemmin ajatellut, jolle ei ole armoitusta tähän asiaan, niin sitä saa viedä niin kuin tuommoista moppekoiraa mettää. Ei se riistaa siellä hauku.
Täytyy olla semmoinen sisäinen alttius saada olla sillä paikalla. Ja kun tämä Davidan elämä seurakunnan keskellä oli niin voimakkaasti huomiota herättävä, että sen poistuminen teki tavattoman suuren vaikutuksen. Saman luvun jae 39 kertoo. Niin Pietari nousi ja meni heidän kansansa, ja hänen sinne saavuttuaan he veivät hänet yläsaliin. Ja kaikki lesket tulivat hänen luoksensa itkien ja näytellen hänelle ihokkaita vaippoja, joita Dorkas oli tehnyt ollessaan heidän kansansa. Siis jäljelle jäi se hedelmä, ne hyvien töiden hedelmä, joka oli arvostettua ja jolle annettiin tunnustusta hänen siirryttäessään jo pyhien lepoon. Sitten roomalaiskirjeen 16. luvun ensimmäinen jae kertoo myöskin naisen tehtävästä seurakunnassa. Minä suljen teidän suosionne sisarenne Voiven, joka on Kenkrean seurakunnan palvelija. Siis seurakunta palvelijaksi palvelemaan helpotettiin Uudessa testamentissa myöskin sisaret. Ja kun ajattelemme tätä palvelutihtävää näillä eri alueilla, olemme varmasti samaa mieltä siinä, että ne ovat olleet erittäin siunauksellisia, joista monet ovat tulleet huomattavalla tavalla kosketetuksi. Kun katselemme myöskin vallankin vanhempien vaimojen tehtävää seurakuntaelämässä, niin otamme täältä Tiituskirjeestä sen kauniin kuvan. Kun Paavali kieltää naisen seurakuntaa opettamasta, niin täällä on annettu lupa täällä Tiituskirjeessä. Tiituskirjeen 2. luvun jakeesta 3 luemme eteenpäin. Niin myös vanhat naiset, olkoon käytöksessään niin kuin pyhien sopii. Ei panettelijoita, ei paljon viinin orjia, vaan hyvään neuvojia. Voidakseen ohjata nuoria vaimoja rakastamaan miehiänsä ja lapsiansa ja olemaan siveitä, puhtaita, kotinsa hyvin hoitajia. Miehelleen alamaisia, ettei Jumalan sana pilkatuksi tulisi. Tämä on tuommoinen seurakunnallinen toimintamuoto. Opettaa vanhemman naisen nuorempia sellaiseen käytännön asioihin. Tänä aikana tämä alue seurakuntaelämässä se potee tavatonta puutetta. Tällaisia käytännön sisaria nuoremmassa polvessa tulee ani harvoin esille. Se olisi tuollainen etuoikeus vanhemmille sisarille, että vetää nuorempia tällaiseen käytännön tehtävään, jossa he saisivat sitten armoituksen ja alttiuden olla palvelemassa tätä Jumalan suurta asiaa. Sitten tänä aikana, kun puhutaan paljon myöskin eri kirkkokunnissa sellaisista toiminnoista kuin pantomiinillä evankeliumin eteenpäin viemistä. No, katselemme, kyllä se on Raamatussakin tuotu esille. Mutta se on annettu vain ainoastaan aviovaimoille. Otamme ensimmäisen Pietarin kirjeen ja 3. luvun alusta. Samoin te vaimot, olkaa alamaiset miehille, että nekin, jotka ehkä eivät ole sanalle kuuliaisia, vaimojen vaelluksen kautta sanoittakin voitettaisiin.
Tämä ei nyt tarkoita sitä, että tässä näyteltäisiin, vaan että vaimojen elämä olisi niin voimakasta puhetta, että se kertoisi siitä, mitä vaimojen elämään Kristus on saanut aikaan. Tämmöinen sanaton saarna, se on joskus paljon tehokkaampaa kuin pitkät todistelut ja tuommoiset voimakkaat julistukset ja saarnat. Raamattu puhuu sellaisesta erikoisesta menetelmästä. Sanotaan, että tulisi vastustajan pään päälle kerätä kuumia hiiliä. Eräs sisar kerran tuli suuren ongelman pakottamana kysymään saarnamieheltä sitten, että mikä on, että hänen puolisonsa, miehensä ei tule uskoon. Tämä saarnaehti kysyi, että minkälainen tämä on ja mitä tämä vaimo on yrittänyt aikaan saada. Ja hän sanoi, että hän on todistanut hyvin voimakkaasti Jeesuksesta, mutta se ei vaan usko. No sitten hän kertoi myöskin siitä, että hän on yrittänyt monella tapaa näyttää myöskin pyhityselämää. Ja tämä pyhityselämä oli koskettanut semmoisia alueita, jotta mies oli tullut hyvin ärtyiseksi. Nyt hän sitten kyseli sitä, että mikä on semmoinen lääke, joka laukaseisi tämän voimakkaan jännitystilan heidän perheensä elämässä. Niin tämä vanha saarnamies sitten sanoi, että hänellä on yksi neuvo, että koettakaapas tehdä se, että keräätte kuumia hiiliä hänen päänsä päälle. Tämä sisar sanoi, että ai en ole tuota huomannutkaan, että näinkin voidaan toimia. Kuumaa vettä olen joskus heittänyt pesukoolilla, mutta ei tätä hiilihommaa vielä. No niin, hän lähti tällaiselle tielle. Mutta tässä on kysymys sellaisista hiilistä, jotka ovat alttarin hiiliä, jotka ovat Jumalan vaikuttamia hyviä tekoja, joiden kautta sanaton saarna menee perille. Sen tähden Jaakob sanookin Jaakobin kirjeen 2. luvun 18 jae näin, että näytä sinä minulle uskosi ilman tekoja, niin minä teoistani näytän sinulle uskon. Ja se on melkoinen todistus. Minä teoistani näytän sen sinulle, että minun tekoni puhua siitä, että minä olen elävässä uskossa. Ja sisarille on annettu tämä valtava etuoikeus, että he voivat tällä tavalla asiaa viedä eteenpäin. Sitten seurakuntaelämässä sisarten kohdalla karismaattisuus on erikoisen voimallisesti esillä. Kun katselemme esimerkiksi erään evankelistan kotia, siitä kertoo apostolien teot 21, jakeesta 8 ja 9. Siellä sanotaan näin. Mutta seuraavana päivänä me lähdimme sieltä ja tulimme Kesareaan, jossa menimme evankelista Filippuksen tykö, joka oli yksi niistä 7, ja jäimme hänen tykönsä. Ja hänellä oli 4 tytärtä, neissyttä, joilla oli profetoimisen lahja. Nyt huomaamme, että evankelista Filippuksen koti oli koti, jossa erikoisesti vallan päällä oli hengelliset asiat. Ja tässä tuli esille, että hänen tyttärensä oli saaneet lahjoja, joilla seurakuntaa erikoisesti rakennettiin. Sitten katselemme myöskin evankelista Luukas kertoo sellaisesta, Luukas 2 ja jae 36. Siellä mainitaan, ja oli naisprofeetta Hanna,
Panuelin tytär, Asserin sukukuntaa, hän oli jo tullut iälliseksi. Mentyään neitsynä naimisiin, hän oli elänyt miehensä kanssa 7 vuotta. Siinä huomaamme, että tämä profeetan tehtävä on erikoisesti ollut näiden karismaattisten ilmiöiden esille tuomisena juuri sisarten kohdalla. Ja täytyy sanoa niin, että monissa seurakunnissa tänäkin päivänä niin sisaret on saaneet hengellisiä lahjoja. Paljon enemmän kuin veli. Ani harvoilla veljillä on lahja esimerkiksi profetoida. Se on enempi ollut ja on edelleenkin sisarten armoitus. Ja sitten kun on kysymys myöskin hyvän sanoman eteenpäin viemisestä, niin kun katselemme Jumalan sanaa, niin naisilla on ollut siinäkin erikoinen etuoikeus. Katselemme Luukas 2 ja jakeesta, niin se on sama, 36-38, jossa tulee esille tämä palvelutehtävä. Sitten otamme Johannes 4 ja jae 28. Siinä tämä tapahtuma tulee esille, jossa Jeesus kohtasi naisen siellä kaivolla. Ja tämän naisen ilos sanoma valtasi niin voimakkaasti, että tästä jakeesta, kun katselemme, siis jae 28, sanotaan näin. Niin nainen jätti vesiastiansa ja meni kaupunkiin ja sanoi ihmisille, tulkaa katsomaan miestä, joka on sanonut minulle kaikki, mitä minä olen tehnyt. Eihän se vain liene Kristus. Ja jae 39. Ja monet samarialaiset siinä kaupungista uskoivat häneen naisen puheen tähden. Nainen oli siis viemässä sanomaa eteenpäin Kristuksesta, Jeesuksesta, oli evankelistana, ilosanoman viejänä. Tämä tulee hyvinkin selkeästi esille. 20. Johanneksen evankeliumin 20. luku ja jakeesta 15. Jeesus sanoi hänelle, vaimo, mitä itket, ketä etsit? Tämä luuli häntä puutarhuriksi ja sanoi hänelle, Herra, jos sinä olet kantanut hänet pois, sano minulle, mihin olet hänet pannut, niin minä otan hänen. Jeesus sanoi hänelle, Maria, tämä kääntyi ja sanoi hänelle hebrean kielellä, rappuuni, se on opettaja. Ja siinä Jeesuksen kanssa keskustelun jälkeen nainen lähti viemään sanomaa Jeesuksen ylösnousemisesta myöskin veljille, jotka sitten myöhemmin tulivat haudalle toteamaan tätä tapahtumaa. Nyt me näemme kuitenkin tänä aikana, jossa me olemme, että esimerkiksi naisevankelistojen kato on hirvittävä todellisuus. Maakunnissa, joissa ennen naiset kiertivät ja todistivat ja veivät ilosanomaa, näitä raivaa ja evankelistoja ei enää juuri nähdä. Ne vain, joita on jäljellä, ne ovat vanhentuneet jo vuosikymmeniä Herran työssä olleita. Minä olen monta kertaa ajatellut, missä on vika, että tämä tällainen kato on tullut Sionin keskelle. Ja olen vain päätynyt yhteen ainoaan päätelmään. Monia vaihtoehtoja kyllä olen mielessäni käyttänyt. Mutta yksi on sellainen, ja se on tämä työntekijöiden monivuotinen koulutus.
joka on vienyt siihen, että ei löydy enää uhrautuvaisuutta ja tuommoista antautumista Herran työhön. Seurakuntista ennen lähetettiin evankelistoja, sisaria evankeliumin työhön. Ja kun he lähtivät, niin heillä oli rakkautta uhrautua paljon monta kertaa enempi kuin veljille. Esimerkiksi sodan jälkeisiä tapahtumia ajatellen, sisaret menivät aivan kylmille paikkakunnille, jossa ei vapaiden suuntien sanomaa ollut koskaan kaikunut. Ja kun he sinne menivät, he tarttuivat talon töihin. Mutta nyt on niin paljon jo siinäkin asioissa menty semmoiselle viileälle pohjalle, että ei uskalleta enää ottaa töihin käsiksi. Se on maallista. Ja kun ajatellaan niin, että se on epähengellistä. Kun evankelista sisaria tuli paikkakunnalle, niin he saattoivat mennä tiskaamaan, pyykkiä pesemään, laittamaan ruokaa. He saattoivat mennä navettaan, esimerkiksi maaseudulla ja niin poispäin. Se oli se alue, joka avasi sydämen maaperän. Ja silloin saatiin kotien ovia auki ja ilosanoman viemisen tilaisuuksia noihin koteihin. Muistan omassa nuoruuteni kokemuksissa sen, että kun olimme Haapajärvelle menneet erään kerran veljen kanssa paikkakunnalle, jossa oli tavattoman köyhää sodan jälkeen. Niin köyhää, että sinne melkein olisi ollut tarpeellista viedä jotakin, että saatikka sitten mitään sieltä odottaa. Olimme 2 viikkoa tuolla syksynä tuolla paikkakunnalla, ja kokouspaikkaa alkuun ei meinannut löytyä mistään. Sitten me päätimme rukouksessa ollessamme, siellä oli yksi ainut metsätyömies perheineen, joka oli uskovainen, joka majoitti meitä. Me päätimme, että nyt huomenna aamuna me menemme tuohon ison talon perunapellolle, jossa he rupeavat perunan nostoon. Ja me menemme koko päiväksi poimimaan perunoita tuolta, kun ne samalla pyörivällä koneella ajovat. Ja niin me teimme ja menimme. Ja kun me olemme koko päivän ahkerasti poimineet noita perunoita tuolta pellolta, ja illalla kysyimme sitten vähän ennen kuin menimme illalliselle, että voisiko huomenna iltana teillä pitää kokousta. Ja tämä isäntä sanoi, no tottahan tuommoiset miehet nyt kokouksen saa pitää. Ja niin avautui tuon ison talon kodin ovet, ja pidimme siitä 3 kokousta, ja se talon emäntä tuli uskoon. Ja nyt tarvittaisiin myöskin tällaisia evankelistoja, jotka tulisivat ja näyttäisivät alttiutensa rauhan evankeliumille oikealla tavalla. Esimerkiksi lähetystyöntekijät, lähetyssaarnaajat. Ne menivät sinne pakanain pimeään maailmaan. Esimerkiksi vapaakirkon työntekijöistä suurin osa oli sisaria. Ja ne siellä tekivät työtä, ja olen käynyt näillä paikoilla, missä sisaret ovat rakentaneet rukoushuoneita. Ja valtavia herätyksiä tuolla Himalajan rinteellä on ollut. Ja se on ollut vain puhtaasti sisarien työtä. Ja tänä päivänä, kun olen kuullut, että sitten lähetysjohtajat myyvät näiden sisarten rakentamia temppeleitä noilta vuoristorinteiltä. Tarvittaisiin tässä alueessa erikoisen voimakas herätys, että olisi vielä niitä sisaria, joidenka sydämen valtais
niin evankeliumin tuli ja rakkaus, että he uskaltaisivat näyttää veljillekin, että näin tehdään valtakunnan työtä. Esteri Eklund ja Toini Helkvors, he tulivat sinne järviseudulle, Soiniin, Lehtimäille, Alajärvelle ja niin poispäin. Näillä oli vain kitarat ja ne tulivat jalkapeli linja-autolla, ajoivat ensin määrättyyn paikkaan, sitten jalkapelillä ja kutsuivat kokouksiin ihmisiä. Valtava herätys Soinin Kukon kylässä. Yli 70 jättäytyi. Samoin Itä-Ähtärin rantamilla oli voimakkaita herätyksiä näiden sisarten kautta. Missä nyt ollaan? Nyt ei enää yhtään. Ei mitään. Ja ne, jotka sitten vielä tänä päivänä saattavat seurakuntien keskellä olla, ne kiertävät vain valmiissa seurakunnissa pitämässä kokoussarjoja ja sitten vieläpä opettavatkin seurakuntia, joka on aivan Jumalan sanan vastaista. Ja kun ajattelin nainen ja seurakunta, niin naisen asema pitäisi saada korostua juuri tältä puolelta hyvin voimakkaasti, että Jumala on erikoisesti heitä armoittanut ja valmistanut tälle puolelle, että he avaavat sydämiä ja ovia vaikeisiinkin elämän olosuhteisiin, kun on sitä niin paljon puhuttua rakkautta Jumalan työssä. Nainen on seurakunnassa arvostettu niin, että monet uskoon tulleet voivat kokea ja sanoa, että he ovat tulleet juuri sisarten välityksellä totuuden tuntoon ja siunauksesta osalliseksi. Tälle Timoteukselle sanottiin, että sinun äitisi oli sellainen persoona seurakunnan keskellä, että sen elämän vaikutus on vaikuttanut sinuun. Isoäiti jo oli antanut omat vaikutuksensa. Ja kun sanoisin tässä vielä näin, että te äidit omien seurakuntienne keskellä, perheittenne keskellä, ette ole vähäpätöisiä. Ei varmaan, jos Jumala armoittaa ja saa hallintavaltaa yhä syvemmin, niillä on oma merkityksensä. Ja vaikka se näkyy, ei heti ole ensimmäiseksi näkyvissä parin kolmen vuoden kuluttua. Sillä saattaa olla kauaskantoinen merkitys, niin kuin oli Timoteuksenkin elämään nähden. Seurakunta ja nainen, ne eivät ole millään tavalla toisiaan hylkiviä, vaan tiukasti toinen toisessaan rakentamassa sitä suurta hyvää yhteistä asiaa eteenpäin. Yli enkelin ääni jo vihdoin ilmoittaa, aika tullut on. On morsian valmistettu, halleluja. Messias päällä pilvien, näin oman sanotamaan, halleluja. Soi sydämessäin, halleluja, nyt kuningas saapuu, halleluja. Hän oman sanotaan kotiin kunnia, halleluja, halleluja. Soi sydämessäin, halleluja, nyt kuningas saapuu. Saan puvun mä uuden valkoisen, halleluja. Halleluja. Jeesus sylinsä sulkee ja unohtuu kaikki matkat.
herrani vaivat nää. On kotona vihdoin ja ymmärrän, on matkani päänyt tää.